Mä alkaa jääkää ihmiset tästä. Koska no siinä tuli semmonen haava. Tää on siis skincare. Eiku, get on ready with me. Get on ready with me siis. Ja mä puhistan mun kasvot. Mä nyt on yöasu. Kohta. Sitten kun mä oon putsanut vähän mun naavaa. Mä laitan kohta mun semmoista lempistä hyvää seeraa. Ja vielä tossaki. Eli mun yöasu. Tai niin. Paita, missä on tommonen. Valkoinen jalka. Ja sitten housut. Näkeekö se, missä mun pöydällä oli sakset? Laitan minusta niitä tekemään seerumiin. Ja mä täytyy nyt, kun mä oon tosi rastastus. Tällä väliä. Laita vaan niinku tää siskeet on nyt miikattoo jokainen ohjelmaa. Tää on nyt siis tämmöstä. Tossa on seerumia sekoitettuna. Sitten tätä. Nyt tää Nivea Softia. Miksi ne on rasvaa? Tällaista kuitenkin. Täällä on vähän pursukka, se oli Nivea Softia rasvaa. Nivea Soft rasvaa, mutta se on kovettuna. Mä otan tässä korkista, kun tässä korkissa on paljon. Tiputaanpas tonne. Mitä mä tän näin, kun toi rasvaan tulee kaatunut. Nyt se on kävää. Mä haluun näin paljon. No varmaan pakko ottaa näin paljon, kun mun käsi nyt meni tuohon. Joiks mä näytän nyt hyvältä? Tämmönen kopia, tää on ready with me, ei muuta sitä käyttää. Koska mulla on niin pyytävä, mutta mä vahingossa poistin sen. Tai sit se poistui itse. Mä en muista, mä vahingossa poistin sen. Toi on kyllä ärsyttävä tossa. Illalla kyllä ei kannattaisi juoda paljon, koska yöllä voi kyllä pesata. Paitsi jos on kyllä kauheasti vettä. Koska mä juon sitä ja se oli kuin juonutta Nivea Softia. Missä sulla on vettä? Ei kun anna sitä seerumia. Tää ärsyttää. Tämmöstä tupulaisesta kanssa. Ja mä saan uuden rasvan ja meikin pois toinen. Mulla on jotain uusia juttuja. Normaalisesti kun minä on normaali. Silmät on niin tummat.
Sanoinko mä tuplaveeseskaan seerumi? Ehkä. Vai sanoinko mä jotain kakkaseerumi? Ymmärtääkö sitä? Menikö se kumminkin? Mulla on tällainenkin seerumi. Ja tällainen. Ja tää on mustikka, mustikkaseerumi, mutta se on tyhjä ja mä olen laittanut tänne jotain hitsiä rasvaa. Ja sitten tässäkin on toinen mustikkaseerumi, niin mä oon annettu tässä sen tekstin pois. Sitten täällä on vesimelaani ja mikä se vihreä primeri oli. Taas vihreä primeri ja taas vesimelaani. Mistä mä oon ottanut pois, jos eikö vähän niin mä koettaa se loppuun, niin mä saan ostaa uusi. Mitäs kyllä käy semmoisella meikki-ostossa? Ostatko sä? Koska mä tarvitsin uusi meikki, kun se on aika lopussa kaikki. Tuleeko tästä ees? On niin lopussa, ettei tästä tietenkään tule. Tästä tulee kyllä tätä. No ihana tuoksu. Tää. No mitäs jos tää oikeesti uusia seerumeita ja kaikkea? Tää oikein pitäis ostaa uusi. Tuonne on tippunut joku tommonen tästä korkista. Jostain tuolta. On tippunut tuolle semmonen rinko. Tosi kiva. Tää on tosi hyvä primeri. Mun pitää ehkä aika nopea, koska mä katson kyllä suora veitolla. Mä voin tehdä koulussa sen näin, kun sit ei huomaa. Että mulla on toi laastari, mutta ehkä mä en. Miten sitä pystyy lentämään? Kiitos, jos katoitte. Se lensi mun kädelle, se on kylmää.